On tehtäviä, joihin ei saa tulla odottamattomia taukoja. Tehtäviä, joissa sähkön pitää olla saatavilla 24/7. Akkopowerin valmistamat generaattorit turvaavat varavoiman saannin ja tuovat mielen rauhaa sukupolvien yli. Tarjoamme tärkeää energiaa ja tukea monipuolisille käyttökohteille yli 70 vuoden kokemuksella. Vastuullisuus näkyy työssämme, uusien tuotteiden kehityksessä ja vanhojen tuotteiden ylläpidossa. Kuuntelemme asiakkaitamme. Suunnittelemme ja valmistamme tuotteemme tarpeiden ja toiveiden mukaan. Tuotteemme syntyvät alusta loppuun toimitiloissamme. Omalta tuotantolinjaltamme valmistuu generaattoreita, pumppuja ja primäärivoimayksiköitä. Tarjoamamme tehoalue on 60–2500 kVA. Meiltä löytyy ratkaisu pienempiin kuin suurempiinkin tarpeisiin. Meiltä saa voimaa, johon voi luottaa. Jokainen generaattori ja pumppu koeajetaan tehtaallamme ennen luovutusta. Parhaatkin koneet tarvitsevat huolenpitoa. Meiltä löytyy varaosat ja ohjekirjat tuotteisiimme toimintamme alkuvuodesta 1952 lähtien. Korkealaatuiset tuotteet ja osaava huoltoverkostomme varmistavat, että Akkopower varavoimaratkaisut pysyvät varmatoimisena ja luotettavana vuosikymmeniä. Varavoiman lisäksi toimitamme myös varmaa primäärivoimaa erilaisiin käyttökohteisiin. Ammattitaidollamme turvaamme ihmisten hyvinvointia ja pidämme maailman liikkeessä.